seuraavana satana vuotena toivoisin, että Suomen koulu siirtyisi sisältökeskeisestä oppimisesta enemmän elämäntaitoihin liittyviä aiheiden oppimiseen. Eli tällä hetkellä arvioidaan sisältöjen oppimista ja taitoja ei oikeastaan ollenkaan, niin me voitaisiin ihan hyvin tulevaisuudessa, jos halutaan vielä arvioida ihmistä, toista ihmistä, niin pohtia, että miten taitoja voitaisiin arvioida. Ja sisältö on sitten vaan se niin kuin viitekehys, missä pyöritään.